Antti Ahonen. Ja hyvin nokialainen jätkä. Näin voisi kuvailla. Aina pelannut täällä. Muutama vierailu myös muissa joukkueissa siinä niinku, samalla kun on pelannut täällä juniorissa, pelasin muutaman matsin Lappeenrannan Amikassa ja sitten aikuisena divaripelejä Raholan Pyrkimässä tuossa Tampereella, mutta muuten sitä lukuun ottamatta aina täällä. Mä oon ihan ylpeä Nokialla. Mä viihdyn täällä aika hyvin, että tässä on hyvä olla kaikin puolin Nokialla. Ihan ensimmäinen valmentaja oli joko Mäkisen Vili tai Henri Hirvikoski. He valmensi molemmat siinä ja sitten sen jälkeen tuli Juha Mäkinen, joka oli tosi pitkään siinä. Joo, pallokoulusta asti. Eli tämmöinen 4-vuotias. Jalkapalloa pelasin pitkään, 13-14-vuotiaaksi asti. Se oli niinku semmoinen ensirakkausurheilu, mikä oli oikeastaan tärkeämpi juttu silloin skidinä. Sitten se jossain kohtaa vaihtui päikseen koriksen kanssa. Varmaan se, että kävin katsomassa silloin nuorempana niin paljon nimenomaan koripalloa. BC Nokian matseja silloin, BC Nokia pelasi divarissa. Ja sitten tietyt esikuvat sekä Nokialta että sitten ihan maailmalta. Varmaan seurasin enemmän koripalloa itse. Se oli ehkä sitten muuttu jossain kohtaa siistimmäksi. Todella valtava, tosi merkityksellinen rooli. Että, monet valmentajat on ollut sellaisia myös tietynlaisia esikuvia ja kasvattajia. Ja kaikki paljon joukkuekavereita, minkä kanssa juniorivuosiltakin pidän vielä yhteyttä. Ja, tosi paljon ihmisiä, mitkä on vaikuttanut meikäläisen tähän koripallon kasvamiseen, että on se ihan äärimmäisen iso rooli nimenomaan BC Nokia meikäläisen. Polven eturistiside on mennyt hajalle jo toissa kauden pre-seasonilla ja sitten sen kanssa taistellut sen jälkeen. Toivottavasti nyt on taisteltu, mutta tosiaan sitä ei alun perin operoitu, kun se oli vain osittain poikki ja sitten kävi huono mäihä ja se katkesi kokonaan ja sitten se leikattiin. Reilu vuosi sitten ja sen jälkeen tuossa viime kalenterivuosi aika pitkälti meni polven parissa, mutta nyt on kyllä hyvä fiilis ja tuntuu, että on kaikki kohdillaan sen suhteen. Nyt täysin mukana ja viimeinkin, ja kun saa tässä harjoitusta koko ajan enemmän olla, niin koko ajan tuntuu tatsi ja rytmi paremmalta. Niin kyllä, nyt mukana loppukauden. Tosi vaikeet. Varmasti siitä myös jotain opin ja sanon, että jotkut ominaisuudet niin varmasti kehittyikin siinä aikana, koska niitä joutui ja pääsi harjoittelemaan enemmän, mutta oli se henkisesti sellaista, miten sen kuvailisi, itsensä tietynlaista uudelleen tutustumista ja vähän jopa sellaista oman identiteetin löytämistä ja tietynlaista kyseenalaistamista, että ehdottomasti vaikeaa, koska hommat on vähän urheilijana epäselviä, kun on tollaisessa tilanteessa, mutta se siitä varmasti jäi käteen myös jotain ja se vahvisti omalla tavallaan, mutta oli vaikea kyllä kokemus. Ja sen voin sanoa, että en ota koripallon pelaamista enää samalla tavalla itsestäänselvyytenä. Että se oli, ennen sitä luulin, että ei tollaista loukkaantumista osu omalle kohdalle, mutta sitten kun osui, niin oppii ymmärtämään, että sekin, että on terveenä ja voi pelata, niin on aika siistiä, eikä sitä pidä ottaa ihan itsestäänselvyytenä. Ihan siis koko ajan. Ihan kaiken mukana ja kaikki harjoitukset on ollut siinä piruilemus joukkuekavereiden kanssa niin paljon kuin pystyy olemaan mukana. Ja yrittänyt auttaa kaikkia, jos jollain tavalla vaan pystyy auttamaan. Lähdetään sitten luoda jonkinnäköistä ryhmähenkeä ja pitää jotain huumoria yllä, jos ei muuta. Useita henkilöitä on ollut kyllä, että tietysti ihan ensimmäisenä niin meidän fysioterapeutti Tatin Tommi, niin se on ollut totta kai tässä koko matkan niin ihan äärettömän tärkeässä roolissa. Ja, päivittäin ollaan oltu koko ajan tekemisissä ja hän on kyllä ollut ihan älytön apu tässä, mutta sitten myös muut joukkuekaverit, kaikki, jotka on ollut siinä auttamassa, muut valmentajat, Greg ja Allu erityisesti. Ja sitten tietysti oma tyttöystävä kotona, niin se on aika paljon saanut kanssa kestää. Että se on myös yksi iso auttaja. No, alkuun se oli tietysti sitä jalan vahvistamista ja
lihasvoiman takaisin hankkimista ja sen jälkeen se on ollut tosi tasaisesti sitä, että se on koko ajan ollut paljon punttia, kuntosaliharjoittelua, vähän kardiojuoksemista, pyöräilyä, loikkia, hyppyjä, kaikkea mahdollista, mitä koripalloharjoitteluun liittyy. Että on yksi aika pitkään on tässä pystynyt tekemään vaikka mitä ja myös sitä koripalloharjoittelua on pystynyt tosi pitkään tekemään. Että loppujen lopuksi kuntouttaminen on aika pitkälti samoja juttuja, mutta se tulee vain astettain se harjoittelu sitten takaisin kohti sitä kentälle paluuta. Että hyvin samalla lailla monipuolista, mutta fysiikkaharjoittelu on nyt varmaan 3 kertaa ehkä enemmän vielä kuin normaalisti. Että ei se ainakaan helpompaa se harjoittelu ollut kuntoutuksen aikana kuin normaalissa tilanteessa. Niitä on kyllä paljon. No, varmaan ensimmäinen liigaottelu oli itselle iso sitten uran varrelta muutama matsi. Vaikea eritellä, mitkä nyt on ollut sellaisia isoja. Varmaan se tulee sieltä, että kun joukkueessa on ollut silloin hyvä jakso ja hyvä ilmapiiri ja sitten ollaan pelattu hyvin ja itsekin on pelannut hyvin, niin sieltä jotain yksittäisiä matseja on mielessä. Varmaan eka juniorimaaottelu oli itselle iso juttu kanssa. Ja vaikea nostaa yksittäisiä asioita, mä oon enemmän sanonut, että mä nautin niin kuin tästä ihan päivittäisestä tekemisestä niin paljon koriksen parissa, että se on mulle se iso juttu. Ihan tällainen tavallinen arki tässä. Joo. Niitäkin on monta. Varmaan sellaisia, jotka pienenä oli sellaisia idoleita, jotka klippejä katteli loputtomia YouTuben syövereistä, niin oli varmaan Manu Ginobili tai Kobe Bryant sellaisia pelaajia NBAista. Ja sitten oli lähempää suomalaisia pelaajia, mitä oli sillä hetkellä, tai tässä on ollut huipulla totta kai esikuvia. Nokialta Hirvikosken Henkka oli itse asiassa, niin sai hänen kanssa yhden kauden olla samassa joukkueessakin, niin tässä lähempää semmoinen esikuva itselle. Jos yksi pitää valita, niin se on varmaan joku elokuvan katsoa. Tykkään katsoa paljon elokuvia. Se on ehkä ykkönen, mutta sitten on paljon tapoja, että tykkään lukea paljon kirjoja, käydä saunassa ja avannossa välillä, pelata pleikkaria. Joukkuekavereiden kanssa jonkun verran tulee pelattua. No, jos ei siihen saa sisällyttää harjoittelua, mikä välillä sekin tekee hyvää, niin sitten se on, että herään teen jonkun oikein hyvän aamupalan tai brunssin. Käyn ehkä tyttöystävän tai joku kaverin kanssa jossain vaikka syömässä lounaalla, sitten ehkä elokuvissa ja sitten ja jotain aktiivisuutta siihen, niin varmaan voisi jotain sulista käydä pelaamassa tai lyömässä golfia tai jotain vastaavaa. Ja sitten kotona niin tekisin varmaan joku pihvi illallisen. En varmaan suunnittelisi sitä sen enempää, sitten tekisin mitä huvittaa. Väittäisin, että teen tämän kaupungin vähintään top 10 parhaan itse omatekoisen pizzan. Ihan ohjasta lähtien.